Mekään ei ole enää pyhää, Jumala on kuollut ja uusi muumiduppi tappoi hänet. Paetkaa ennen kuin teidätkin dupataan uudelleen. Come on, ei tää on näin vakava asia. No niinpä tietenkin. Onkohan kaikilla kunnon aseet? Moni teistä varmaan tietääkin jo, mutta animaation lisäksi yksi mun suurista intohimoista on ääninäyttely. Ja kun mä kuulin, että muumit meinataan dupata uudestaan, mä ajattelin, jännä, mielenkiintoista, mimmonenkohan siitä tulee. Ja siinä vaiheessa mä muistin, kuinka paljon ihmiset pelkää uusia asioita. Eihän muumeja saa dupata uudestaan, sehän on pyhäin häväistys, suomalaisen kansanaarteen raiskaus! Ihmiset tuntuu arvostelevan tätä duppia pelkästään nostalgian takia, sillä ennen kuin uusia ääniä oli edes julkistettu, niin siellä oli kaikki talikot ja soihdut pystyssä, että ne pistää varmaan kaikki putoustähdet siihen ääniksi ja ei varmasti tule olemaan yhtä hyvä kuin se edellinen duppi, kyllä minä tiedän, koska minä olin lapsi silloin kun näin sen. Nostalgialla on tapana kullata muistot ja se on ihan siistiä, mutta sillä on myös semmonen ikävämpi tapa muuttaa kaikki uusi hirveäksi ripulipaskaksi. Kun tällaisissa tapauksissa ihmiset arvostelee vain nostalgian perusteella, ne tulee sokeiksi kaikelle hyvälle, mitä siinä uudessa dupissa saattaa olla, kuin myös niille kankeimmille hetkille, mitä siinä vanhassa dupissa on. Älkää käsittäkö väärin, mä rakastan sitä vanhaa muumiduppia. Se on etenkin aikaisekseen todella hyvä duppi. Mutta mä valehtelisin, jos mä väittäisin, että siellä ei ole niitä kankeita hetkiä olemassakaan. Mä muistan tällaisen samankaltaisen tapauksen, kun Disneyn Pieni merennöitö dupattiin uudestaan suomen kielelle. Ne, jotka oli kasvaneet sen vanhan dupin parissa, ne ei voinut sietää sitä uutta duppia. Mulla itselläni oli muksuna vaan englanninkielinen joku piraatti VHS siitä, joten mä en ollut ikinä kuullut kumpaakaan suomiduppia. Ja nyt kun mä vanhemmalla iällä kuuntelin ne, mun on pakko sanoa, mä pidän siitä uudesta enemmän. Nostalgialla siis ei ollut minkään näköistä vaikutusta tähän mielipiteeseen. Mä en nyt tarkoita, että uusi on aina parempi, mutta se on silti mahdollista. No, joskus on kieltämättä myönnettävä, että uusi ei aina ole parempi. Hyvä esimerkki tästä on Ankronikan uusi tunnari. Mitäköhän ne ajatteli, kun ne muutti noi sanotukset? Sehän ei edes rimmaa enää. Miksi? Mä veikkaan, että suurin syy tälle paskamyrskylle on se, että ihmiset eivät vaan ymmärtäneet, eivätkä vaivautuneet ottamaan selvää, minkä takia nämä muumit oli dupattava uudelleen. Lyhyesti sanottuna, MTV3 oli sitä mieltä, että muumit pitäisi julkaista parempilaatuisina, sillä niiden nykyinen laatu ei vastaa nykyisten televisioiden laatua, jolloin ne näkyy isoilla, laajakuvatelvisioilla hirveänä pikselimössönä. Lisäksi Yle, joka on teettänyt muumien vanhat dupit ja on ennen esittänyt muumeja kanavillaan, ei päässyt yhteisymmärrykseen muumien tekijänoikeuksien omistajien kanssa, joten Ylellä ei ole enää oikeuksia näyttää muumeja. Joten ainut kanava, jolla on oikeudet näyttää muumeja, on MTV3. Mutta MTV3 ei omista Ylen duppeja, joten heillä on kaksi vaihtoehtoa. Joko he näyttävät muumeja kanavillaan alkuperäisellä japanidupilla, tai sitten ne dupataan uudelleen. Ja mä oon aika varma, että muumien pääkohderyhmä ymmärtää suomea paremmin kuin japania. Mun mielestä se on surullista, miten paljon MTV3 saa paskaa niskaansa tästä, vaikka he nimenomaan yrittävät tuoda muumeja teille takaisin, kun taas Yle ei osaa saada paskansa kasaan eikä anna MTVn käyttää niiden klassisia duppeja. Mutta en mä tässä halua Yleäkään syytellä. Mun mielestä ihmiset on vaan reagoinut aivan liian epäreilusti MTV3 ja tän uuden dupin tekijöitä kohtaan. Ihmiset käsittelee tätä aihetta ihan kuin MTV3 ja se uuden dupin tekijät olisi ottanut tavoitteekseen tuhota kaikki todisteet siitä, että muumeja on ikinä ollut olemassakaan. Tällainen samanlainen tilanne on tapahtunut ennenkin. Mä muistan, kun Vili Vilperi jouduttiin duppaamaan uudestaan, koska SubTV Juniorilla ei ollut oikeuksia käyttää Ylen duppeja. Ei vaan yksinkertaisesti ollut muita vaihtoehtoja. Mä en usko, että nytkään kukaan on ihan vaan kiusallaan päättänyt, että hei, dupataanpa muumit uudestaan, koska tyhmäkin sen tietäis, millaisen vastaanoton uusi duppi sais. Ja tässä se nyt nähdään. Hyvän vastaanoton sai. Hurraa hei, kaikki tykkää. No mutta, mennääs nyt kurkkaamaan, miten paha se uusi duppi nyt loppupeleissä oikeasti on. Mitä? Mitenkä täällä voi olla näin paljon dislikejä? Voi helvetin perse, mut varmaan poltetaan roviolla, kun mä puolustan tätä duppia. Mikä hätänä? Oi, onks toi Aksu Palmeen muumipeikkona? Sä olit mun lempihahmo Glitterforcessa. Saaks mä nimmarin? Sehän on hyvä roskakori. Juuri niin, nuuska. Tää yrittää ehkä kuulostaa vähän liikaa siltä alkuperäiseltä suomidupilta. Mun mielestä tässä olisi pitänyt ottaa vapaammat kädet eikä niinkään yrittää mielistellä nostalgiarunkkareita.
Muumipeikka ja Nuuskamuikkunen meinaa kuulostaa aika samanlaiselta kuin siinä alkuperäisessä suomidupissa. Mutta hei, ei tää mun mielestä huono oo. Vähän kankea kyllä joo, kieltämättä. Mutta hei, niin oli paikkapaikoin alkuperäinenkin. Mä löysin vetoa hengestäni, että jos nää äänet olis tullut ensimmäisenä, ja vasta se vanha duppi, nyt vuonna 2017, niin kaikki rakastais tätä versiota ja ne vihais sitä uutta. Eli vanhaa. Eli tässä tapauksessa uutta, jos se tulee 2017, mutta vanhaa, jos ajatellaan niin kuin tätä meidän universumin aikajanaa. Kyllä te tajutte. Enkä mä nyt väitä, että tää uusi duppi on parempi kuin se alkuperäinen. Mä en lähde sanomaan kumpi näistä on parempi, koska ei näitä mun mielestä tarvitse edes vertailla. Nyt on olemassa 2 muumiduppia ja mitä väliä? Miksi ei saisi olla olemassa 2 muumiduppia? Mitä se oikeesti käytännössä ketään haittaa? Voitaisko me tässä vaiheessa mennä kaikki oikeasti valittamaan asioista, joilla on oikeasti väliä? Niinku se, että oikeasti hyviä moderneja piirrettyjä kukaan ei duppaa suomeksi. Mä haluun Gravity Fallsin suomidupin! Nyt! Muuten mun on pakko sanoa, jos alkuperäinen syy tälle uudelle duppaukselle oli se, että kuvanlaatua parannettais, niin joo, onhan tää parempi tää laatu, mutta se vois mun mielestä olla parempikin. Mutta en mä tiedä restauroinnista mitään olkoot. Mutta joo, nää oli vaan mun omat mielipiteet tästä hullunmyllystä. Älkää please tulko tappamaan mua, jos mulla on eriävät mielipiteet teidän kanssa. Teillä saa olla erilaiset mielipiteet, mutta älkää please yrittäkö kylvää niitä mielipiteitänne esimerkiksi lastenpäihin. Mä oon nähnyt sellaisiakin kommentteja, missä vanhemmat sanovat, että en kyllä minun lapsilleni tule näyttämään näitä uusia muumeja, kun on ihan vääränlaiset äänet. Muumit on suomalainen kansanaarre, ja mun mielestä lapsilla on oikeus katsoa muumeja, oli ne sitten millä tahansa dubilla dupattu. Ja lapsilla on myös oikeus omaan mielipiteeseensä, ilman että nostalgia tulee sitä millään tavalla vääristämään. Kiitos kun jaksoitte ties kuinka monta minuuttia kuunnella, kun minä hölötän turhasta paskasta, jolla ei todellisuudessa ole mitään väliä. Ja kiitokset myös Ultikselle, kun auttoi minua käsikirjoittamaan ja editoimaan tätä videota. Nyt sinä voit Ultis painua vittuun ilman palkkaa, jota minä en koskaan sinulle luvannut maksaa. Hei, hetkonen! Mitä sä teet? Hei, tällaisesta ei ollut puhetta! Joka tapauksessa, kiitos kun katsoitte, minä olen Sillis, heippa! Moi, mä oon Sillis, mä oon vitu tyhmä.